Anteeksi, mutta voitteko te olla hiljaa tai mennä ulos? Te häiritsette. Hetkinen. Minulla on... Isoäitini kivekset! Mutta missä? Anssi, soitatko minulle, jos et voi tulla lauantaina? Sinäkin voit soittaa. Mutta onko sinulla aikaa käydä nopeasti kahvilla? En tiedä. Oi harmi. En ole koskaan elämässäni voinut näin huonosti. Perjantaina olen... Päivystäjä! Perkele! Laitan teiltä kivekset Rusetille! Me voimme tavata lauantaina. Mihin aikaan? Anteeksi, mutta voitteko te olla hiljaa tai mennä ulos? Te häiritsette. Voi anteeksi. Kaksi päärynää ja marja. Rouva on hyvä. Kiitos. Tällä aikaa ei ole tarpeeksi, vaan puhelu katkaistaan. Kyllä sä sieltä selviät. Tossa on sulle vähän purtavaa. Vähän kättä pitempää. On nyt ihan rauhallisena siinä paikassa. Lääkkeet muistanut ottaa. Olen, just otin. Oho, nämähän on kalojen ruoka. Jumalauta!